Vilin haluatte vielä nähdä kisan loppuun asti, muistakaa äänestystuotot menevät eläinsuojelutyöhön. Ja katsotaanpa sitten, minkälaista oli treeneissä, kun asialla olivat Jussi Kuusysi, Riko ja kouluttaja Susanna Mölsä. Viime vuosi oli semmoinen, että mun ennätys oli, että mä olin 5 eri maassa yhtenä päivänä. Ja silloin se on aika hektistä. Mut sit tässä on ympääntynyt mun kalenteri koiran koulutusta ja tollaista. Ei loppupeleissä niin kuin jännittävä rock and roll life, niin poikkea sen, muistakaa jostain ovelta ovelle myyntimiehen duunista. Moi. Mä oon Susanna Mölsä. Jussi Kuusysi, moi. Miten menee? Hyvin menee. Mä oon sun kouluttaja ja koiran kouluttaja. Superi. Katsotaan kummassa on koirat kouluttamista. Aisti ihmisestä sen, miten ne suhtautuu eläimiin. Et ei ne kattele ulkonäköä tai väriä tai mitä. Oi, tuo on Lassi. Joo, se on pitkäkörmäinen kollie. Riko on tommonen kulkurikoira rundannut paljon ja mulla oli lahjuksia sellaisia makkarapaloja ja sitten Riko istui. Mä oon ihan fiilisissä. Jussi vaikuttaa tosi kivalta tyypiltä ja sellaiselta vastaanottavaiselta, että mä en usko. Mä luulen, että meidän tiimityö tulee olemaan tosi hyvä ja hauska. Suskille mä nyt luon aika isot paineet, koska mulla ei ole hajukaan mitä mun pitäisi tehdä. Ja mä toivon, että Suski saa mut koulutettua kouluttamaan Rikoon edes vähän. Lava on teidän, Jussi Kuusysi ja Riko! Ja jo treeneissä on näkynyt, että Jussi on erittäin huomaavainen ja kohtelias ohjaaja, mutta kuinka se näkyy tänään? Katsotaan. Tule. Rikolla oli tuollainen paha tassuhaava ja sen takia esimerkiksi nämä esteet ovat isolle koiralle hieman matalia. Ja Riko on muutenkin hieman arka koira. Katsokaa, kuinka hyvin Jussi pitää kättä koko ajan tuona tuo puomin yläpuolella niin, että Riko pääsee sieltä turvallisesti yli. Tässä on ollut hieman vaikeuksia aikaisemmin. Oi, komeasti tuli. Putki. Hienosti, hyvä, anna mennä. Hienosti, Riko, hienosti. Ei kyllä harjoituksessa mennyt lainkaan näin sutjakkaasti. Kyllä Riko on erinomainen suorittaja sitten, kun kisat tulee. Poika. Hyvä. Hyvä. Ja vielä pieni temppu tuomareille. Riko, sano Stefanille hei. Sano hei. Ei tämäkään. Kiitos. Sehän oli rauhallista herrasmiesmäistä toimintaa ja kaikki taisi mennä nappiin vai meni? Kyllä meni, kyllä Riko on rokki jätkä, se ei ota paineita. Kenraali sain vähän stortut tohon noin ja otti Isistis tossa vähän safkaa. Niin. No mitä sinä otta, oot sä ottanut paineita? Onko ei, joo, ei, tää on hallussa tää niin näytti homma. Näin on. Hienoa, miltä se näytti Kai? Riko. No oli hauska nähdä hyvä kontakti koiran ohjaaja ja koiran välillä. Ei se on muutenkin jotain samanlaista. Näin on. Janita, mitäs tykkäsit? Vau, mä olin vaikuttunut, kun sä toit se ilman remmiä tänne. Iso plussa siitä. Ja sit sä otit koiran huomioon, että sä korjasit tota linjaa tonne puomille, että se tulee turvallisesti sinne. Yksi, mitä sun pitää parantaa jatkossa, on se, että opettele käyttää myöskin vasent kättä. Nyt sä juokset itse pitkiä linjoja, kun sä ohjaat koko ajan oikealla kädellä. Niin. Mä pelkäsin, mulla on nää safkat kaikki tässä vasurissa. Hieno suoritus. Stefan, riittikö tekniikka sun mieleiseksi? Joo, ihan ehdottomasti. Et siis, mä en tiedä, oliko tää niin hauskaa. Tää oli miellyttävää katsoa, mutta tämähän oli täysin pro. Et niinku... Tänään voittivat toistaiseksi. Kiitos tuomarit, kiitos Riko. Jussi. Riko. Kiitos Riko. Riko. Lähetään. Kaviolle. Jos